2. Ruvetaan vähän näistä tuohon tosiaan Vanteelle. Vanteelle. Joku sanoo, että tässä vaiheessa olisi hyvä pistää toi sisärengaskin. Vittu, toi yks lähti irti. Vittu, se olisi mennyt saman tien, toi yksi paska jo olisi irronnut siitä. Koittakas tuolla. Se on siellä. Ja sitten toi sisärengas sinne paikalle. Siihen on hyvä pistää vähän ilmaa tuohon sisärenkaaseen. Siinä vaiheessa, kun sitä rupeaa vääntämään tuonne Vanteelle. Tää, mun mielestä tää on vittumainen piste, tää venttiilin reikään toi pää. Ai saatana. Oho. Henge puu. Hullu vastaista hommaa, kun näitä vaihdetaan Vanteelle parilla kympillä, niin itteensä hikoiluttaa tässä, mutta tässä on se hyvä puoli, että tän oppii tekemään tien päälläkin sitten, jos osaa itse korjata sen renkaansa. Niinkin on tullut käytyä, että sekin taito on ollut opittavan. Mä koitan sen oman kikkana, pistän pari hylsyä tuon renkaan ja Vanteen väliin. Niin saa sormensa tuonne helpommin väliin. Eli tällä tämä renkaan ja Vanteen väliin. Se levittää tuon huule. Että saisi vähän helpommin painettua tuon
Mitä pitäisi saada toikin? Vähän. Takaa. Fan TV väliin. Ei kun tuo levyn väliin. Ja nyt sulla olisi oikein vastaamalla mahdollisuus voittaa alkuviikon paratiisin oma kahden vuorokauden kahden hengellä. Sehän meni sinne. Vittu, mä toin sen satana ruuvinkin johonkin, toisen mutterin. Mahdollisuus kun tiedä, että mikä on tämä alkuperäinen satu, mikä tässä oli kyseessä. No veikkaan, että prinsessa ja herne. Se on. Joudu, kun mä annan tuon hylsyn kastana vanteella. No, otetaan varalta sitten vielä toinen. Anni, teemme sentään kaksi tossa. Tässä vaiheessa tosiaan, kun se rupeaa vääntää vanteelle, nyt kannattaa pistää toi sielu tonne kiinni, että saa vähän pistettyä tuota ilmaa tonne. Helvetti. Enbuske Linnanahde Crew. Suora, rehellinen ja aito. Kyllä. Heti kun sanoo voimasana, niin meni. Nyt sielu tonne kiinni. Että mulla onkin toi kompura, mutta tehdään satana sähkömoottori hajalla. Tosiaan Pirellin MT21, mikä mulla on tuossa takaisin. Tällainen ei saisi tehdä sitten. Siihen on vaikka se mäntysuopa liuas paljon parempaa. Tässä on vaan vittu se vikana, että se saattaa toi rengas pyörähtää vanteella. Tällainen toi pianoiskompura. Vittu kun saas nyt nää johdokki täältä, helvetti. Hivenen tonne, sinne ei paljon tarvitse painetta pistää, mutta sen verran, että sinne toi sisärengas nousee hivenen pystyyn, ettei jää tuohon vanteen väliin. Tämä pienoiskompura on tuossa matkallakin hyvä. Vittu tota satanan sormeekin. Yleensä kun johonkin reissuun lähtee, mulla on se kaksi rengasrautaa, niilläkin pystyy vaihtamaan.
Tämä on huomattavasti helpompi on tehdä, kun on neljä näitä. Ja tässä vaiheessa ei tarvitsisi pystyä, mutta sen loppuvaiheessa vasta. No, tuossa on jossain tommonen rengas manteen stoppari, mikä laitetaan tähän väliin, mikä estää sitten tuon renkaan liukumisen poispäin. Ja sekin on jossain liian hyvässä paikassa. Tää on vittumasta, kun toi polvi on paska. Sen saa helpommin mitä pienemmin, vittu nää taipuu nää satanan paskat raudat. Mitä pienemmillä väleillä sen pistää, niin sitä helpommin sen saa tuonne vanteelle väännettyä. Kohta soitetaan uudestaan irti, kun on sisärengas puhki. No, sitten huoltoa samalla hyvä käydä pistään toi, kun ei ole nyt kompuraa, niin siellä näkee, pistää vähän enemmän paaria tonne renkaaseen, niin toi rengas nousee vanteelle. Pistin sen 1.8 sinne, että se nousi vanteelle toi rengas. Jos menee huomenna mopolla töihin, niin voi töissä sitten katsoa noi tarkat rengaspaineet. Näkee sitten, vuotaako se vai eikö se vuoda, mutta toivon mukaan ei vuoda. Sammutan tuon radion nyt, vittu vetää kuule.
Ei se ainakaan mitään pihinää kuulu mistään. Ja sitten vaan toi renkaan takaisin laittaminen tuohon swingiin. Toi pitäis kans tuossa talven aikana toi koiranluuteen voi purkaa tosta ja vaihtaa sinne noin neulalaakerit ja tommotte, että siinä on ihan olematon väljyys. Siinä nyt on toi takanen. Kyllä nyt tämänkin talven kaveri osti samaan aikaan, mutta sen ajaa vähän rauhallisemmin. Sillä ei ole juuri yhtään astoja lähtenyt, mutta mä en ole säästellyt yhtään tuota takarengasta. Kulutustavarahan ne on.